Ehkä jo painoa sellainen vielä tässä tähän mennessä. Mettälä masuria vapaaksi. Mettälä kentän pintaan. Saman tien näyttää Ville Nevalainen käsillään, että palloa pelattiin. Ja nyt on sitten Ilari Mettälä kentän pinnassa. Ja nilkka näyttää samalta kuin Janne Sakselan nilkka hetki sitten. Nyt ei. Nyt on niin tässä nähdään tuo äskeinen kaksinkamppailu vielä uudestaan. Aldar Hernandez sinne liukuu ja sinne jää Ilari Mettälän oikea jalka tuohon